Peter täällä. Edunation terveisiä Kolumbiasta. Täällä Bogotassa ollaan oltu nyt pari päivää ja oltiin tuolla Medellinissä myös pari päivää. Ja täällä käyty paljon keskusteluja paikallisten yliopistojen kanssa ja ne kaikki haluaa lisää yhteistyötä Suomen ja suomalaisten yliopistojen kanssa. Ja näyttää niin tosi hyvältä, että päästään varmaan tähän meidän vähän pidemmän aikavälin tavoitteeseen, että Kolumbia kanssa sovittu, että täältä tulisi 10 000 opiskelijaa joka vuosi Suomeen. Ja alkuun tuntui tietysti täällä Kolumbiassakin kovalta tavoitteelta, mutta nyt ollaan löydetty hyviä malleja, miten lähdetään tekemään. Muun muassa just katsotaan tätä AI-pohjaista hakujärjestelmää ja myös muita niin kuin tapoja, että esimerkiksi just tähän opintolainajärjestelmää käyty keskustelua muun muassa Bank Colombian ja muiden toimijoiden kanssa. Ja sitten täällä tämä valtion ISETEX, että siellä päästy tosi hyvin eteenpäin. Nyt tietysti vähän hidastaa, kun täällä on vaalit ja vaalikampanja meneillään, niin uusi hallitus, uusi presidentti aloittaa jossain vaiheessa. Mutta näyttää siltä, että tulevakin presidentti on hyvin positiivinen, mitä tulee koulutukseen ja tähän opiskelijavaihtoon, niin eikö tästä ole 10 000 aika nopeasti. Samaan aikaan meillä on ollut paljon aktiviteetteja tuolla Intiassa, itse asiassa tälläkin hetkellä Kajaanista ja tuolta Porista, Samkista on porukkaa siellä valmistelemassa näitä kesäkouluja, eli 500 opiskelijaa tarkoitus kouluttaa tekemään pelejä ja sitten varmaan 100-200 jatkaa ihan tutkintoa asti sitten Suomessa. Ja sama juttu tuossa AI-robotiikkapuolella, niin tulee alkuun jotain kymmeniä opiskelijoita ja sitten päästään nopeasti satoihin ja sitten siellä Porikampuksella se 5000 opiskelijatavoite, niin sitä kohti mennään kovaa vauhtia. Ja meillähän tulossa avajaiset tuohon uuteen kampukseen liittyen, niin on 16.7. eli silloin maanantaina Suomi-areena-yhteydessä, niin tervetuloa myös sinne. Että siellä tulee olemaan varmaan koko Edunation-tiimi paikalla ja kerrotaan sitten myös, missä mennään niin kuin näiden eri ohjelmien suhteen. Todella hyvältä näyttää tässä kohta taas Shanghaissa ja Kiinassa vedetään vastaavia ohjelmia, eli Kiinahan tulee olemaan varmaan kuitenkin suurin lähtömaa, mitä tulee Suomeen tulevien opiskelijoiden suhteen. Että on laskettu, että sellainen 60 000, että tulee pari tuhatta per kiinalainen provinssi. Intiasta noin 50 000 ja tosiaankin Kolumbiassakin päästään melkein samaan, niin siinä alkaa olla jo se meidän 150 000 opiskelijatavoite aika lähellä täyttymistä, etteikö mennä reippaasti yli. Mutta tosiaankin niin hyvä alku ja lähdetään sitten tekemään lisää ja ei muuta kuin tervetuloa mukaan tekemään mukaan talkoisiin.